paljon sulla muuttu tuo elämä? Onko se tullut kauan aikaa? Tuo vajaa 2 vuotta. Mitä sulla pitäisi? Aivoveri muuttu. Tätä veri. Tietyllä tavalla iso plussa Heikkilä. Oltiin 5 päivää. 5 päivää siellä, kun käytiin ottaa aurinko. Sitten ekana täytyy sanoa, että täytyy kiittää vanhempia ensimmäisenä. Että kyllä isä on aika lukemattoman määrä ajotunteja ja kaikennäköisiä muita tunteja viettänyt pienenä mun kanssa tuolla Kaakolossa. Kaakolossa ja Kaakolon ulkopuolella. Sieltä ne on aikanaan lähtenyt Oulujoen koulun kentältä ensimmäistä luistelulta sillä tiellä olla. Jossain vaiheessa tuossa ehkä lukioissa alkoi silloin niin miettimään, että sitä voisi tulla ammattikin ja silloin asetti teille päämäärä, että saisi ammatin jääkiekosta. Ja totta kai se sitten taas se vaatii jonkunnäköisiä uhrauksia ja aika paljon päämäärätietoisuutta. Varmaan kaikkea niitä haluaa sitten. Oppii itse koko ajan kanssa samalla tässä, että saa vähän enemmän kokemuksia ja oppii toimimaan elämään. Sitten että kun ei pääse tässä vaan tyhjikäsiltä, jotta totuus ei unohdu, niin sillä kun NHL sä oot, on pitkiä lentoja sun muuta, niin onhan se nyt sulle tässä sitten vähän tätä tavalla tässä olisi.